niskan sivallus ja sieltä lähtee vihollisia pois pelikentiltä. Bumble 28 HP. Ai, World Edit. Löydyttää kyllä Allua nyt kaikin puolin. Sieltä, ja headshotilla vielä. Sergei! Vielä! Vielä! One more for the boys. Jos jotkut sanoo, että Zaivu on se ykköspelaaja tulevaisuuden superstara, niin kyllä mä sanoin, että Sergei on vielä kovempi superstara tulee olemaan tulevaisuudessa. Sergei näyttää niitä oikeasti niitä superstara-otteita näissä majoreissa. Zaivu ei ole todellakaan ollut läheskään samalla tasolla,